vain 8 hyppääjää ylsi tuon karsintarajan paremmalle puolelle. Nyt ruotsalainen vauhtiin. Hyvin sopii askel lankulle. Ja 17 metriin heti ensimmäisellä, joten Henriksson on vahvassa kunnossa. Hän siirtyy kilpailun kärkeen. Edellä hypännyt Ralf Jarroshan on tämän kauden maailmantilaston ykkönen 17.66. Henriksson ei mahdu 17.15. maailman 10 kärjen joukkoon. Mahtui kyllä 10. kun Ruotsi ottelussa hyppäsi tuon tuloksen, mutta sen jälkeen lista on hieman korjaantunut. Nyt ruotsalaisen ensimmäinen hyppy 17.12, joten erinomainen alku ruotsalaiselta. Vasili Sokov, 23-vuotias neuvostoliittolainen, joka hyppää 17.22, jolla hän siirtyy kolmilokkakisan johtoon 10 sentillä ohi Tuur Henrikssonin, joka on kakkosena, Vermuna Bellman 16.98 kolmantena. Nyt Leonid Boloshin vuoroon. Ensimmäinen hyppy yliastutuksi. Maailmantilaston kärkimies hyvin loikkii. Maailmantilaston kärkimiehiä ja menee nyt myös kilpailun kärkeen. Boloshin siis maailmantilaston kakkonen 17.59 Euroopan mestarisplitistä. 17.74 silloin tulos. Ja nyt erinomaisen päättäväisesti Boloshin tulee lankulle, venyttää väliloikankin pitkälle. Tuossa hieman sakset eivät kuitenkaan toimi sillä tavalla kuin pitäisi, mutta siitä huolimatta huima venytys. 17.59. Kauden parastaan sivuten. Jenny Harrison, näette kuinka mies lähtee räväkkään vauhtiin yhtä sähäkkää kuin ensimmäisellä kierroksella. Askel osuu hyvin lankulle ja mahtava ponnistus. 17 metriä rikkoutuu komeasti yli 17,5 metriä ja tämä elohopeamainen amerikkalainen iloitsee. Hän siirtyy kolmiloikkakilpailun kärkeen. Tuota hyppyä kannattaa juhlia. Yleisö ymmärtää mistä on kysymys. Se ulvahtaa heti hienoon huutoon, kun Harrison loikkaa tämän kauden maailman kärkituloksen 17.78 ja siirtyy kolmiloikkakisan kärkeen. Kolmiloikassa jälleen Neuvostoliiton Leonid Boloshin vuoroon. Häntä ennen kuitenkin Mike Conley päätti toisen kierroksen hyppäämällä 17.62. Ja tuon hypyn varmasti ken kuluttua näemme myös nauhalta. Mutta nyt Boloshin kolmas hyppy. Ja jälleen sakset erittäin huonot. Ja valkoinen lippu lehahtaa ylös ja Boloshin saman tien hiekalta ylös sen näköisenä, että nyt meni pitkälle ja kyllähän se siltä näytti. Ankara ja hyvä kilpailu kolmiloikassa, jossa neuvostoliittolaiset ja USA:n kaksi edustajaa järjestävät todellisen thrillerin. Boloshin hieman on tuo saksitekniikka hapuilevaa, 17. Ja kauan tutkittiin, tuleeko tossusta jälkeä. Tuo oli hieman samanlainen kuin Harrisonin ensimmäinen 17.75. Joten järjestys, kun Boloshin hyppää oman ennätyksensä, on Harrison 17.78, Boloshin 3 sentin päässä 17.75 ja Conley 17.62. Kolmen kärki selkeässä johdossa ja kohta näemme myös tyylitellyt Conleyn hyppynäytteet. Boloshin on myös varteen otettava pituushyppäjä. Hän on hypännyt 8.46, 3 senttiä pidemmälle kuin Mike Conley. Ja tässä Mike Conleyn toisen kierroksen hyppy. Askel osuu hyvin.
ja vauhti jatkuu 17-6-2. 28 ikävuotta Mike Conleylla ja olympiakisoista kolmiloikka hopeaa vuodelta 1984. Kenny Harrison kolmiloikan johdossa oleva amerikkalainen. Ja loikat osuvat jälleen hyvin kohdalleen. Valkoinen lippu nousee. 17-7-8. Toistaiseksi paras. Hyvin osuu jalka lankulle ja siitä lähtevät loikat rullaamaan eteenpäin. Harrison on itse suhteellisen tyytyväinen tuohon tulokseen. Tuleeko parannusta 17-5-9? Jää kuitenkin parhaasta. Kolmiloikka kilpailu ja johdossa oleva Kenny Harrison viimeinen hyppy ja jälleen hän venyttää yli 17 metrin. Hyvä sarja. Harrison on pitänyt 17-7-8, 17-4-1 ja 17-59. Ja vain maanmies Mike Conley tällä hetkellä uhkaamassa Harrisonia kultapallilta pois, kun Volosin astui kuudennen kierroksen hyppynsä yli. Kilpailu on heti kolmannen kierroksen jälkeen näyttänyt luonteensa. Kaikilta on selvästi parhaat hypyt nähty. Askeleet eivät ole sopineet. Harrison vielä 17-53 viimeisellään. Kolmiloikka mitaleiden kohtalo ratkeaa tähän hyppyyn. Harrison, Volosin, Conley, vaiko Conley, Harrison, Volosin. Nick Hill samaan aikaan kolmannen kerran keihän heittopaikalla alle 75 metrin. Conley lähtee vauhtiin, kolmiloikka ratkeaa, askel osuu lankulle, hyvät hypyt ja pitkälle menee, nouseeko valkoinen lippu? Kyllä nousee, mutta Conley itse on sitä mieltä, että tuo ei se ole 17-70, tuo asteikko sen näytti, sen on noin 17-65 suurin piirtein saman verran, mikä hänen parhaansa tähän mennessä, joten Kenny Harrison on voittaja, Neuvostoliiton Leonid Volosin on toinen ja Mike Conley on kolmas. ...17.61, joten hän jää sentin parhaastaan. Kolmiloikka kilpailu on päättynyt ja Mike Conley ottaa tässä kisassa itselleen maailmanmestaruus pronssia. Sen sijaan Harrison on maailmanmestari.